No tässä on Brädi Moi. Räppärinä mä tiedän, että sanoilla on ihan mieletön voima. Mut mä tiedän myös sen, että pahimmillaan sanat voi satuttaa tosi pahasti. Mölyä maailmaa mahtuu, kommunikoidaan, mutta hyvässä hengessä. Ihmisten vuorovaikutus siirtyy yhä enemmän verkkoon. Somealustat tuovat meidät lähemmäksi toisiamme, mutta varjopuolena niiden kautta leviää myös vihaa. Täytyy muistaa, että verkossa pätevät samat lait ja säännöt kuin kasvokkain. Vihapuheella ja toisten ulos sulkemisella ei edistetä kenenkään etua. Onko sitten tarkoitus, että kenenkään tekoja tai mielipiteitä ei enää kritisoitaisi? Ei tietenkään. Sananvapauteen kuuluu kovakin kritiikki, erityisesti poliitikkoja kohtaan. Se kuuluu suomalaiseen avoimeen yhteiskuntaan. Sananvapauteen sisältyy myös vastuu. Jos mukaan tulee ihmisen tai hänen läheistensä uhkailu, mustamaalaaminen tai painostaminen, ollaan väärillä raiteilla. Oma mielipide pitää pystyä esittämään loukkaamatta toisten oikeuksia. Vihapuhe luo turvattomuutta. Jos olet kohdannut vihapuhetta, älä pelkää ottaa yhteyttä poliisiin. Yhtenä poliisin tehtävistä on selvittää rikoksia, ja vihapuhe tai sen levittäminen voivat täyttää rikoksen tunnusmerkistön. Meidän jokaisen sanoilla on merkitystä. Tehdään siis yhdessä yhteiskunnasta entistä turvallisempi paikka. Kyllä maailmaan ääntä mahtuu. Mieti, miten omaasi käytät. Sano ei vihapuheelle.